kulttuurin puolelle. Muun muassa huumoria ja visuaalista ilotulitusta yhdistelevä burleski on löytänyt tiensä myös Suomeen. Alakulttuurin taustalla on yli 100 vuotta vanha varieteeteatterin perinne. Harrastajien mukaan burleskissa ei ole kyse mistään vähissä vaatteissa hetkuttelusta. Petra Innanen järjesti Suomen ensimmäisen burleskitapahtuman kollegansa kanssa viime vuoden helmikuussa. Siitä lähtien jatkunut suosio tuli yllätyksenä myös juhlien järjestäjille. Miksi Suomessa burleskista on tullut niin suosittu ilmiö? Ensimmäiset festivaalit järjestettiin ehkä just sopivaan aikaan, eli se on oli tammi-helmikuun vaihteessa, mikä on pimein mahdollinen aika Suomessa. Meillä oli teemana eksotika ja sitten se lähti saman tien siitä, että ihmiset innostuivat siitä pukeutumisesta ja kaikesta niin paljon. Helsinkiläisharrastajien järjestämissä juhlissa esiintyi joukko amerikkalaistähtiä, jotka korostivat, ettei burleskissa ole kyse pelkästä hetkuttelusta niukoissa hepenissä. Harrastuksella on myös feministinen ulottuvuus. It's so accessible for so many different types of women. There's many different forms of burlesque. You can do comedic performances. You can do the classic art form of very seductive striptease. And you can do very dancey numbers. Burleskin taustalla on varieteeteatterin perinne. Muutamia vuosia sitten uudelleen muotiin tulleessa nykyburleskissa voi nähdä vaikkapa häivähdyksen friikkisirkusta ja sukupuoliroolien vaihtelua. We love playing with different ideas of gender. What is a man? What is a woman? What is beautiful? So I am a bearded lady, and I'm still a woman. And my wife here, sirloin strip, like a piece of meat, right? Sirloin strip, like a filet mignon. She is a woman who looks like a man, who dances like a woman. And we also love playing with ideas of beauty and all different types of bodies being beautiful. Sää lämpenee jälleen